Raamatun perustaviin totuuksiin kuuluu se, että Jumala loi ihmisen mieheksi ja naiseksi. Ja nyt meidän aikana tätä luomisen totuutta vastaan hyökätään, mutta se tehdään usein sammutetuin valoin. Tästä on keskusteltu paljon. Eli kaikkialla maailmassa pyritään muuttamaan juridinen sukupuolikäsitys subjektiiviseen sukupuolikokemukseen perustuvaksi. Ja tätä ajetaan sammutetun valoin siten, että todellisista ongelmista ei keskustella ja esimerkiksi itsemääräämisoikeuteen perustuvaa sukupuolikäsitystä ja translakia ajetaan tunteisiin vetoavien iskulauseiden ja mielikuvien avulla. Tämä on sanottu ihan avoimesti, sellainen järjestö kuin American Transgender Law Center, eli Amerikan transsukupuolisten lakikeskus, nimisen järjestön toimitusjohtaja Mazen Davis sanoi kannattajille pitämässään puheessa vuonna 2013 näin, että lainaus, että olemme suurelta osin saavuttaneet menestyksemme lentämällä tutkan alapuolella. Ja hän jatkaa, että toteutamme paljon asioita todella hiljaa. Olemme saavuttaneet joitakin suurimpia voittojamme ilman, että kukaan on huomannut. Olemme hyvin hiljaa ja varovaisia sen osalta, mitä teemme, koska haluamme ennemminkin saada voittoja kuin saada julkisuutta. Lainauksen loppu. Eli siis hän sanoo tässä ihan avoimesti, että jos he avoimesti kertoisi pyrkimyksestään muuttaa yhteiskuntaorganisaation perustana oleva sukupuolikäsitys, niin silloin he ei pystyisikään saavuttamaan sitä menestystä, mikä he on nyt saavuttanut. Että he ajaa näitä uudistuksia osittain sammutetun valoin. Et esimerkiksi kerrotaan, kun on tehty kyselyjä naisille, niin jos naisilta kysytään esimerkiksi sitä, että kannatatko transihmisten oikeuksia, niin he vastaavat niin kuin hyvin vahvasti enemmistöllä myönteisesti, että kyllä. Mutta sitten jos heiltä kysytään, että kannatatko sitä, että biologinen mies, joka identifioituu naiseksi, saa tulla naisten suihkutiloihin ja pukuhuoneisiin. Niin silloin jo suurin osa ei kannatakaan sitä enää. Ja suurin osa ei ymmärrä, että silloin kun he sanoo esimerkiksi kannattavansa itsemääräämisoikeuteen perustuvaa translakia, niin silloin he kannattaa sitä, että biologinen mies, joka identifioituu naiseksi, niin saa tulla naisten suihkutiloihin ja pukuhuoneisiin. Ja toinen asia, mikä tässä tapahtuu, on siis se, että monet vanhemmat kannattaa transihmisten oikeuksien puolustamista, mutta sitten jos heiltä kysyttäisiin sitä, että saako teidän lapselle opettaa päiväkodissa sitä, että sukupuolta voi vaihtaa ja että lapsi voi syntyä väärään sukupuoleen, niin taaskin tässä syntyisi niin kuin suuri ero sen välillä, että vanhemmat ehkä kannattaisi transihmisten oikeuksia, mutta ei hyväksyisi sitä, että heidän lapsiaan indoktrinoidaan tai siis heidän lasten mieleen iskostetaan tämmöistä ajatusta, että lapsi voisi syntyä väärään sukupuoleen. Ja nyt kuitenkin nämä kaksi asiaa on sidoksissa toisiinsa, että jos lain virallinen sukupuolikäsitys muutetaan sellaiseksi, että se perustuu ihmisen kertomukseen tai kokemukseen, niin silloin tämä opetus tietysti menee kaikille yhteiskunnan tasolle ja siitä tulee osa virallista tiedotusta. Ja nyt sitten meillä on tapahtunut sillä tavalla, että valtio toisensa jälkeen on muuttanut näitä esimerkiksi tätä lainsäädännön sukupuolikäsitystä ilman, että ne on oikeasti ymmärtänyt, mitä on tapahtunut. Esimerkiksi Irlannissa tämä sukupuolikäsityksen muutos saatiin aikaan siis hyvin nopean kampanjan välityksellä, jossa oikeastaan suuri osa väestöstä ei edes tiedostanut, mitä on tapahtumassa. Ja sitten yhtäkkiä tulikin sitten vankilalaitokselle sellainen ongelma, että kun se laki oli tullut voimaan, niin seksuaalirikolliset sen jälkeen, kun heidät vangittiin, niin he alkoikin muuttaa sukupuolensa naiseksi ja heidät piti siirtää naisten vankiloihin.
jolloin syntyi se ongelma, että kun tähän asti, siis naisten vankiloissa yleensä esimerkiksi vartijat ei ole aseistettu ja siellä on niin kuin lievemmät turvallisuusjärjestelyt, mutta nyt jos sinne viedäänkin joku seksuaalirikollinen, biologinen mies, joka on muuttanut sukupuolensa naiseksi, niin yhtäkkiä se koko asetelma muuttuu niin, että kaikkien naisten, paitsi että ne joutuu uhatuksi tämän seksuaalirikollisen taholta, niin koko se naisille niin kuin edullinen ja turvallinen vankilaorganisaatio joudutaan muuttamaan tämän uuden turvallisuusuhan takia, jolloin naisvangit kärsii. Ja niin kuin me tiedetään, että naisvangit on yleensä kuuluu sellaiseen ihmisluokkaan, joka siis on lapsuudessaan jo monet heistä niin kuin ollut kokenut traumatisoivia kokemuksia ja ollut vähäosaisia. Joten tässä me nähdään taas, että kun Jumala loi ihmisen mieheksi ja naiseksi ja tämä luomiseen perustuva sukupuolikäsitys, jota vastaan nyt hyökätään, jota pyritään murtamaan, niin se samalla sitten turvaa itse asiassa. Silloin kun se on yhteiskuntajärjestyksen perusta, niin se turvaa heikompien, puolustuskyvyttömimpien oikeuksia. Ja erityisesti niin kuin naisten oikeudet, naisten oikeuksista, joista voidaan puhua, jos itse naisen käsite muutetaan sellaiseksi, että kuka tahansa biologinen mies voi määritellä itsensä naiseksi. Ja silloin se kaikki naiskiintiöt, naisurheilu, naisille tarjotut stipendit ja niin edelleen, niin ne kaikki alkaa, ja sitten koko se järjestely, mikä on tähän asti tehty naisten turvallisuuden ja yksityisyyden suojaksi, niin se murtuu samalla. Eli siis me ollaan nähty sellainen prosessi, jossa valtio toisensa jälkeen muuttaa juridisen sukupuolikäsityksensä subjektiiviseen kokemukseen perustuvaksi ilman, että suurin osa kansalaisista ymmärtää, mitä tämä muutos käytännössä tarkoittaa, tai että heidän mielipidettään kysyttäisiin. Ja Helen Joyce kommentoi näin, että tämmöinen transliike, joka siis keskittyy vallan vipuvarsiin, siis joka keskittyy tähän näiden suurten poliittisten lainsäädännöllisten muutosten aikaansaamiseen. Sen sijaan, että se lähtisi ruohonjuuritasolta käsi rakentamaan, niin tällainen liike on sellainen, jossa muutamalla varakkaalla ihmisellä voi olla huomattava vaikutusvalta. Eli hän tuo esille sen, että hyvin, että siis transliikehän on käytännössä muutamien miljardöörien rahoittama hyvin suurelta osin maailmanlaajuisesti. Ja hän sanoi näin, että lainaus, he ovat muokanneet maailmanlaajuista agendaa rahoittamalla tiedotusjulkaisuja, kampanjaryhmiä, tutkimusta ja oikeustoimia, lahjoittamalla yliopistojen oppituoleja ja vaikuttamalla terveydenhoitoprotokolliin. Eli se, mitä tässä tapahtuu, on, että esimerkiksi tämmöinen järjestö kuin Transgender Professional Association, jotenkin näin, WPATH, en muista ihan tarkalleen sitä nimeä, mutta siis se on niin kuin translääketieteellisten hoitojen ammattilaisten järjestö. Niin se antaa näitä hoitosuosituksia suhteessa, esimerkiksi jopa siihen niin suhteessa nuoriin, jotka haluaa sukupuolivaihdosta. Mutta se ongelma nyt on siinä, että ne asiantuntijat, jotka siellä muokkaa näitä hoitosuosituksia, niin ne on aika suurelta osin sellaisista yliopistoista, jotka saa rahoitusta juuri näiltä miljardööreiltä, jotka ajaa tätä trans-ohjelmaa. Ja sitten tässä on sellainen niin kuin ongelma, minkä tuo Jennifer Bilek tuo esille. Hän on tutkinut näitä. Hän sanoi, että erittäin rikkaat valkoiset miehet ja naiset, jotka investoivat biomedikaalisiin yhtiöihin, siis sellaisiin sukupuoliklinikoihin, joita Amerikassa esimerkiksi on yli 50 syntynyt viimeisten vuosikymmenien aikana, niin nämä rikkaat valkoiset miehet, jotka sijoittaa näihin transklinikoihin, niin ne samalla rahoittaa transorganisaatioita, joiden ohjelma tuottaa heille paljon rahaa. Eli tässä tapahtuu sellainen tilanne, että nämä samat ihmiset, nämä samat rikkaat miljardöörit, jotka rahoittaa näitä transklinikoita, joilla he tekevät siis rahaa siinä suhteessa, kun tulee potilaita, eli esimerkiksi nuoria
sukupuolihämmentyneitä nuoria, jotka haluaa näitä hormonihoitoja ja leikkauksia. Niin tietysti samassa määrin, kun sinne heille tulee potilaita, niin samassa määrin he tienaa rahaa. Ja sitten nämä transorganisaatiot, niin kuin Suomessa esimerkiksi Trasek ja käytännössä myös SETA ajaa näitä juttuja, jotka koko ajan ajaa näitä ikärajoja alaspäin. Eli siis esimerkiksi SETAn toiminnanjohtaja Kerttu Tarjanne muistaakseni, niin hän esitti näin, että Suomen pitäisi mennä Norjan mallin mukaan, jossa siis 15-vuotias saa muuttaa sukupuolensa, juridisen sukupuolensa omalla päätöksellä niin 6-vuotias vanhempien luvalla. No nyt sitten tietysti hän korostaa sitä, että eihän tässä kysy kuin juridisesta sukupuolenvaihdoksesta, mutta samallahan he ajaa sitä myöskin oikeutta näille nuorille saada hormonisalpaajia. Ja silloin tietysti, jos he alkaa saada hormonisalpaajia ja menee niihin muuntohormoneihin ja kirurgisiin leikkauksiin, niin silloinhan heistä tulee elinikäisiä potilaita, jotka tuottaa rahaa näille miljardööreille, jotka on sijoittanut näihin sukupuoliklinikoihin. No Suomessa tietysti tämä on erityyppinen tämä terveydenhoitojärjestelmä, mutta noin maailmanlaajuisesti sitä ajetaan tällaisilla motivaatiolla. Ja Bile kirjoittaa, että sain selville, että erittäin rikkaat valkoiset miehet, joilla on valtava kulttuurinen vaikutus, rahoittavat transaatetta edistäviä loppausjärjestöjä ja erilaisia transorganisaatioita. Useimmat näistä miljardööreistä rahoittavat näitä transorganisaatioita omien organisaatioidensa ja korporaatioidensa kautta. Ja siis hän esiintyy myös tämmöisenä niin kuin hyväntekijöinä, että heillä on erilaisia stipendejä. Mutta sitten se, mistä mä lähdin puhumaan, on tämä transhoidon, tämä kansainvälinen järjestö, tämä WPATH, joka sitten World Professional Association of Transgender Health on se nimi, niin, joka antaa näitä hoitosuosituksia. Niin käytännössä sitten nämä rikkaat, samat rikkaat valkoiset miehet, jotka tekee rahaa näillä transhoidolla ja näillä transnuorilla, sitä enemmän, mitä nuorempina he tulee hoitoihin, koska sitä kauemmin hän saa sitten niitä hoitoja. Ja sitä varmemmin heidät lukitaan loppuelämäksi ennen kuin transihmisiksi, jolla ei ole paluuta enää normaalielämään. Niin nämä samat ihmiset sitten aika tavalla siis niin kuin rahoituksellaan myöskin vaikuttaa siihen, minkälaisia hoitosuosituksia annetaan tästä järjestöstä, joka niin kuin itse asiassa esiintyy ikään kuin asiantuntijajärjestönä. Ja sitten toiseksi, mitä ne tekee paljon, niin ne lahjoittaa siis kokonaisia oppituoleja yliopistoihin. Eli siis ne antaa miljoonia dollareita tai euroja yliopistolle sitä varten, että ne perustaa oppituoleja, jotka käsittelee nyt sukupuolitutkimusta, tämän tyyppisiä asioita, jotka sitten on ideologisesti orientoitunut sillä tavalla, että niissä ymmärretään tämä sukupuoli subjektiiviseen kokemukseen perustuvaksi. Ja tällä tavalla on saatu aikaan sitten sellainen tilanne, mikä nyt meillä on koko läntisessä maailmassa, että hyvin pieni joukko ihmisiä, hyvin pieni joukko hyvin rikkaita ihmisiä on voinut toteuttaa suuren mullistuksen, suuren poliittisen mullistuksen maailmanlaajuisesti länsimaissa tässä suhteessa, sellaisessa asiassa ja sellaisella tavalla muuttaa lainsäädännön sukupuolikäsitystä, joka siis vahingoittaa erityisesti niin kuin naisten oikeuksia, siis naisten oikeutta keholliseen yksityisyyteen ja turvallisuuteen, kun kuka tahansa biologinen mies voi siis pelkällä niin kuin joko ilmoituksella tai hakemuksella muuttaa juridisen sukupuolensa ja saada niin kuin pääsyn kaikkiin naisille tarkoitettuihin tiloihin. Ja sitten toiseksi on saatu aikaan se koko yhteiskunnan kattava, harhaanjohtava tiedotus, jossa viralliset tahot luo sitä illuusiota, että sukupuolta olisi todellakin mahdollista vaihtaa. Ja toisin sanoen tästä nyt selittyy se ero, siis Helen Joyce sanoo se ero siis transliikkeen retoriikan ja sen harjoittaman politiikan välillä. Siis transliikkeen retoriikkahan on sitä, että nämä uudistukset, esimerkiksi tämä translaki tai sukupuolikäsityksen muuttaminen, että se puolustaisi sorrettuja
syrjittyjä, köyhiä, kodittomia, vailla riittäviä terveyspalveluita olevia transihmisiä, joista osa on pakotettu hankkimaan elantonsa seksityöllä, joita poliisi ahdistelee. Eli luodaan tämmöinen kuva tämmöisestä sortusihmisryhmästä, jota ikään kuin nämä miljardöörit nyt heidän etuaan ajaa. Siis tämä on, se retoriikka on siis tämä, mutta tosiasiassahan, kun se transliikkeen käytössä oleva raha tulee maailman rikkaimmilta ihmisiltä, niin heidän tavoitteensa itse asiassa on ihan eri kuin näiden köyhien transihmisten tarpeet. Ja me se nähdään myös siinä, että siis se, ne kaksi asiaa, mitä transliike nykyään, mihin se keskittyy, niin on kaksi tavoitetta. On ensinnäkin se, että pyritään varmistamaan se, että miehet saa pääsyn naisille tarkoitettuihin tiloihin. Ja toiseksi, ja poistetaan esteet sille, että lapset saa oikeuden murrosikää estävien lääkkeiden ja muuntohormonien ja leikkausten käyttöä. Ja Helen Joyce kommentoi, että nämä eivät ole köyhien ja huonossa terveydentilassa olevien ihmisten tarpeita. Nämä ovat rikkaiden vaikutusvaltaisten miesten tarpeita, jotka haluavat tulla luokitelluiksi naisten joukkoon. Eli tässä tapauksessa siis rikkaat valkoiset miehet, jotka ehkä on vaihtanut sukupuolensa, osa heistä siis naiseksi, niin he haluaisivat itselleen oikeuden mennä kaikkiin naisille tarkoitettuihin tiloihin. Ja, eli kysymys on heidän niin kuin, tarpeistaan, ei köyhien transihmisten tarpeista. Ja lasten kehoille aiheutetut vammat, naisten yksityisyyden menetys, naisurheilun tuhoaminen ja kielen turmeltuminen ovat vain näiden tavoitteiden oheisvahinkoja. Eli siis se, mitä tässä tapahtuu, on myöskin siis tämä niin kuin kielen tuhoutuminen, turmeltuminen. Ja se näkyy juuri siinä, että esimerkiksi niin kuin suomen kielessä, kun nykyään jos lukee virallisia asiakirjoja ja puhutaan sukupuolesta, niin se koko ajan niin se, puhutaan niin kuin sekavasti, ei tehdä käsitteellistä eroa sen välillä, että tarkoitetaanko sukupuolella biologista sukupuolta vai subjektiivista sukupuoli-identiteettiä. Ja hämäys tehdään tarkoituksella, koska sillä tavalla, niin kuin alun perinkin jo naisten konferenssissa, 1995 YK-konferenssissa, niin siellä ajettiin tämmöinen sukupuolisen valtavirtaistumisen ajatus läpi. Ja kehitysmaiden naiset saatiin hyväksymään sitä, kehitysmaiden edustajat saatiin sen hyväksymään, koska heidät hämättiin juuri tällä kielenkäytöllä. Että kun puhuttiin sukupuolista, he luuli, että puhutaan naisista ja miehistä, mutta itse asiassa sukupuolisen valtavirtaistumisen idea, joka on osa Suomenkin virallista niin kuin, toimintaperiaatteita, niin siihen sisältyy se idea nimenomaan, että sukupuoli ei enää tarkoita biologista sukupuolta, vaan se tarkoittaa sitä, että tämä kokemukseen perustuva sukupuoli, siitä tulee koko yhteiskunnan organisaatiota hallitseva periaate. Eli siinä mielessä tämä kielen turmeltuminen, ja niin kuin se on osa sitä samaa, että ajetaan koko ajan tätä asiaa, ajetaan ikään kuin tutkan alapuolella. Sitä ajetaan piilossa tavallisilta ihmisiltä, koska se kieli, jolla siitä puhutaan, niin se on muodostunut hämääväksi, ja siellä sotketaan käsitteitä tarkoituksella. Että mekin kun esimerkiksi Jyväskylän kaupungin virallista tasa-arvo-ohjelmaa, kun käsiteltiin, niin me yritettiin toistuvasti saada sinne selvät määritelmät, että mitä tarkoitetaan sukupuolella. Ja aina vaan sanottiin, että olisi se hyvä, että siellä olisi ne määritelmät, niin niitä määritelmiä vai koskaan ei sinne tehty. Eli haluttiin säilyttää se käsitteellinen sekavuus, jolla sitten, jonka avulla sitten ajetaan tätä. Niin kuin periaatteessahan tässä on se ongelma, että kun tämä sukupuolioppi on järjenvastainen ja todellisuuden vastainen, niin se ei kestä tällaista analyysiä. Ja sen tähden me havaitaan myöskin sellainen ilmiö, että aina kun, siis yhtä lailla, siis jos kaupungin tai aluevaltuuston tilanteessa yrität vastustaa tätä oppia, tai eduskunnassa, niin me nähdään yhtä lailla samaa. Lainen retoriikka, millä vastataan. Eli yleensä siis se vastaus ei olekaan sitä, että alettaisiin käsitellä näitä argumentteja siitä, että tämä uusi sukupuolioppi itse asiassa vahingoittaa naisia, se vahingoittaa lapsia. Ei aleta keskustella tästä, vaan kerrotaan vaan se, että minulle joku tällainen kommentti, että minulle tulee niin paha mieli, kun täällä puhutaan niin halventavasti nyt tästä, näistä transihmisistä. Vaikka kukaan ei ole sanonut mitään halventavaa transihmisistä, vaan kaikki on vaan puhunut siitä, että tämä uusi sukupuolioppi on vahingollinen lapsille
ja on vahingollinen naisille. Niin koska he ei voi lähteä siihen keskusteluun sen tähden, kuten tämä totesi, tämä Masen Davis, tämän transihmisten lakiyhdistyksen johtaja, hän totesi, että he on saavuttanut menestyksensä juuri nimenomaan sillä tavalla, että he lentää tutkan alapuolella, eikä kerro ihmisille, mitä tästä todella seuraa, eikä suostu analysoimaan, mitä nämä uudistukset merkitsee käytännössä. Niinpä sitten koko tätä uudistusta ajetaan niin kuin tämmöisellä, ei niinkään argumenteilla, vaan enemmän sellaisella tekniikalla, jota kutsutaan tämmöiseksi tuuppaustekniikaksi, eli tuuppaus tai nudge. Ikään kuin menetelmä, tuuppausmenetelmä, jossa siis ihmisille annetaan tämmöisiä alitajuisia viestejä. Toisin sanoen ei puhuta, niin kuin, ei asiallisesti kuvata, mitä tämä uudistus tarkoittaa, mutta esimerkiksi annetaan joku sellainen kuvaus jostakin nytte, tämmöisestä köyhästä, kärsivästä, vainotusta transihmisestä, joita tietysti on olemassa, mutta jätetään kertomatta se, että tämä uudistus ei itse asiassa millään tavalla auta näitä köyhiä transihmisiä, vaan Suomessakin niin nimenomaan monet niin kuin köyhät transihmiset vastustaa esimerkiksi translakia. Juuri sen tähden, että tämän uuden sukupuolikäsityksen seurauksena ikään kuin transihmiseksi alkaa identifioitua monet sellaiset ihmiset, jotka ei ollenkaan itse miellä itseään transihmisiksi, vaan tekee sen jostakin toissijaisesta syystä. Esimerkiksi siksi, että he on seksuaalirikollisia. Ja joku mies, joka on seksuaalirikollinen, identifioitumalla naiseksi, niin hän pääsee naisten tiloihin. Eli transihmiset pelkää nimenomaan sitä, että tämä uudistus johtaa siihen, että heihin aletaan projisoida näitä negatiivisia asenteita, jotka on seurausta siitä, että nyt tähän transihmisten kategoriaan tulee paljon sellaisia, jotka ei millään tavalla edes koe mitään ongelmaa sukupuolessaan, mutta he käyttävät vain hyväksään tämän lain niin kuin heikkouksia ja avaamia mahdollisuuksia. Ja tämä tuuppaustekniikka, niin se on sellainen nykyisen käyttäytymistieteen semmoinen yksi valtavirta. Pyrittäisiin muokkaamaan ihmisten käyttäytymistä, jossa siis ei kohdistetakaan sitä sanomaa ihmisten niin kuin järkiperäiselle harkinnalle, vaan ihmisen alitajuisille tunteille tai kokemukselle, jolloin ihminen ei pysty, ihmisen on vaikeampi ikään kuin kriittisesti analysoida, että mitä tässä oikeasti tapahtuu. Eli nythän me nähdään koko ajan siis, niin kuin esimerkiksi jos lukee tavallisia valtalehtiä, niin niissähän ei tule oikeastaan paljonkaan niin kuin sitä kriittistä pohdintaa tämän lain niin kuin seurauksista, vaan sellaisia niin kuin kommentteja, joissa pyritään se kriittinen pohdinta torjumaan vetoamalla siihen, että se loukkaa ihmisiä. Ja jätetään mainitsematta kaikki ne uhrit, jotka seuraa siitä, että me ei pohdita, mitä kaikkea tästä laista seuraa. Ja se, mitä nyt kristillinen maailmankatsomus tuo tähän asetelmaan, on se Raamatun periaate, että tutkikaa kaikkia, pitäkää se, mikä hyvä on. Että evankeliumin kertomukselle on ominaista sellainen täydellinen avoimuus, että siellä tuodaan esille, vaikka nyt suhteessa Jeesukseen, kaikki hänen kohdistunut kritiikki myöskin. Eli kaikki asioita on tarkoitus tarkastella semmoisessa kriittisessä niin kuin sellaisesta kriittisestä näkökulmasta, jossa niin kuin pohditaan todella, että mitä tämä tarkoittaa täsmällisesti, mitä siitä seuraa, mitä hyötyjä ja haittoja siitä on. Ja tällainen pohdinta pitäisi voida sallia erityisesti ihmiselämän näiden keskeisten kysymysten alueella, joka koskettaa sukupuolta ja seksuaalisuutta. Jatketaan näiden asioiden pohtimista sitten seuraavaan kerralla.
TV7 tarvitsee tukeasi, jotta ohjelmia voidaan tehdä, koska koko toiminta perustuu yksityisiin lahjoituksiin. Voit lahjoittaa soittamalla numeroon 06001017. Puhelun hinta on noin 12 euroa. Ruudussa näkyy myös tilinumero ja viite, jota käyttämällä kohdistat lahjasi nimenomaan tämän ohjelman tukemiseen. Kiitos lahjastasi ja Jumalan siunausta.